Otteluennakon tarjoaa Fotonordi. Valmentaja Mikko Viitsalo, mitäs kuuluu? Hyvä, hyvä. Ollaan palattu Turusta ja huomenna lähdetään Lapualle. Kaikki hyvin. Ensimmäinen pistekin on plakkarissa Veikkausliigan osalta. Miltä se meno maistui Turussa? Hyvältä maistui meillä meno. Mun mielestä pelattiin kauden parasta futista ja vähän harmillisia maaleja päästettiin, mutta mun mielestä pelaaminen oli semmoista, mitä sen pitääkin olla. Et varmasti niinku yleisö viihtyi ja oli tapahtumarikas ottelu. Mitä opittavaa meillä jäi edellisestä pelistä ja mikä oli niinku hyvää sen jälkeen, mitä monistetaan tuleviin peleihin? Mun mielestä me prässättiin hyvin ja me oltiin, hyökättiin myös hyvin monipuolisesti. Pystyttiin hyökkäämään selustaa ja pystyttiin hyökkäämään vähän pidempiin hyökkäyksiin. Ja vähän oltaisiin voitu kiihdyttää useammin niitä meidän hyökkäyksiä, jos jotain jäi. Jotain sellaista, mitä voidaan vielä parantaa siinä. Luotiin paljon maalia odottamaan ja tosiaan niin kuin sanottu, niin vähän harmilliset maalit päästettiin, että koitetaan niistä päästä eroon, niin hyvä tulee. Huomenna alkaa Suomen kappi. Me aloitetaan kolmannelta kierrokselta ja vastaan tulee nelosdivarijoukkue Lapuen Virkiä. Kerro ensin, minkälaiset ajatukset sulla on ylipäätänsä Suomen kapista, että minkälainen kilpailu se sun mielestä? Mun mielestä tosi siisti kilpailu, Ja kiva, että se on tämmönen niin kuin perinteinen tai tämmönen yhdessä vaiheessa oli ne lohkovaiheet ja muut. Niin mä tykkään tästä nykyisestä systeemistä, perinteisestä, mistä tippuu sitten pois kun hävii. Hyvä fiilis lähtee Lapualle, sieltä tulee ilmeisesti nuori ja juoksuvoimainen joukko, joka on voittanut 2 peliä. Et varmasti ihan tosi hieno tapahtuma. No, ennakkoon tasoero on valtava, kun puhutaan nelosdivarin ja Veikkausliigan välissä. Niin minkälaisiin asioihin se vaikuttaa valmistautuessa tuollaiseen otteluun? No ei oikeastaan minkäänlaisia. Ihan samalla lailla me lähdetään tai valmistauduttiin nyt, kuin mitä me valmistauduttiin Interiin vastaan. Et ei se vaikuta siihen. Että tietysti pitää huomioida se, että osa pelaajista on pelannut just tosiaan Turussa ja ei ehkä niin paljon kuormaa pysty ottaa, mutta ihan niin kuin normaali lataus ja normaali, kaikki toimenpiteet on ihan normaali tähän otteluun. Minkälaisella kokoonpanolla lähdetään, että kääntyykö vaihtopenkki nyt aloitukseen ja aloitus vaihtopenkille vai minkälaisia rukkauksia on tehty? On tehty pieniä muutoksia. Osa niistä, jotka oli vaihossa ja pelasi vähemmän, on nyt sitten aloituksessa, mutta eipä siinäkään oikeastaan, jos me nyt pelattaisiin VPS:ää vastaan, niin aika samalla lailla me toimittaisiin. Kyllä me halutaan, meillä on hyvä joukkue, hyvä joukkue me sinne lähdetään. No, minkälaista peliä huomiselle odotat? Minkälainen vastustaja tulee kenties olemaan? No ilmeisesti aika paljon niin kuin entisiä Seinäjoen B-junioreita, tosi taitavia, nuori joukkue tosiaan ja kovia juokseet. Ihan ei siis missään tapauksessa tule helppo peli. Siellä on hyviä kundeja ja siellä on, mä oon ihan varma, että tämä tulee olemaan varmasti semmoinen peli, minkä he muistaa loppuelämä, että pääsee Veikkausliigajoukkueet vastaan. Laittavat ihan kaiken likoon ja jos ei me juosta ja tehdä töitä, niin ei varmasti tule helppo matsi. Aina puhutaan CAP-romantiikasta, niin kerro Mikko, onko sulla joku hyvä muisto CAPista? Mulla on ihan hyviä muistoja CAPista. Joskus kaveriporukan kanssa voitettiin 2 sarjaporrasta korkeammalla oleva joukkue ja jatkettiin matkaa. Ja sitten on myös kirvelevä 3-2 tappio kovempaa joukkuetta vastaan. Et tuntui, että oli hyvät maikset voittaa puistolla urheilijat silloin. Mutta oikeastaan ehkä enemmän semmoinen CAP-romantiikka omalla kohdalla liittyy siihen, että tykkäsin käydä kattoa. Esimerkiksi muistan ikuisesti Espa vastaan IFK Maarihan peli, mikä oli tosi jännä. Espalla oli ihan hyvä. Pelasivat kakkosdivarissa. Maarihan oli tietysti liigajoukkue. Niin. Kyllä CAPissa on hienoja vääntöjä ja välillä tapahtuu yllätyksiä. Ehkä vähän liian harvoin. Englannissa tuntuu tapahtuvan useammin. Mutta joo. Tämmöisiä muistoja mulla. Kiitos Mikko ja hyvää matkaa huomenna Lapualle. No niin, kiitti.
Moro Julle. Mitä sulle kuuluu? Hyvää kuuluu. Turusta. Turussa oli pitkä reissa. Nyt ollaan päästy kotiin ja levätty yksi päivä. Hyvillä mieli alkava viikko nyt. Seinäjöllä sulla oli Veikkausliigan debyytti ja Turussa tosiaan jatkuu sitten. Kerro vähän fiiliksistä, miltä se tuntuu Veikkausliigassa pelata? Ihan kivalta tuntuu. Kiva, että on saanut vastuuta ja sama laji se on kuin muissakin sarjoissa. Ei silleen niin ihmeellistä ollut, mutta kiva oli pelata. Vähän pitää nostaa vielä sitä, että viime vuonna kuitenkin B-junnuissa pelasit vielä ja sitten Herkussa kakkosta. Niin minkälainen tasohyppy tämä on ollut vuoden aikana? No on se tietenkin arjessa näkyy tosi paljon se niin kuin tekemisen laadun ero. Ja kaikki semmoiset pikkuasiat on pitänyt laittaa kuntoon, että on pysynyt paremmin mukana. Näin. No mitkä on herran henkilökohtaiset tavoitteet lähitulevaisuudessa ja sitten jos mennään sinne ultimaattisiin unelmiin, niin mitkä ne vois olla? No lähitulevaisuudessa nyt vakiinnuttaa tuo paikka tuossa Veikkausliigan mukana ja sitten mahdollisesti jossain tulevaisuudessa niin ulkomaille, jos se matka vie, niin ihan mukavaa. Hei huomenna alkaa Suomen kappi, pelataan kolmannella kierroksella ja vastassa on nelostivarijoukkue Lapuen Virkiä, niin minkälainen ajatus huomisesta ottelusta? Tasoero on huima ja mitä ajatuksia se herättää? On iso tasoero, mutta ihan sama kuka siellä on vastassa, niin pelataan meidän arvojen mukaista futista ja pidetään paljon palloa ja erikoistilanneessa ollaan vahvoja ja toivottavasti saan pidetään nollapeli. Hei, tsemppiä huomiseen ja hyvää matkaa Lapualle. Kiitos.